Heimo Rosellin veitset ja puukot ovat yli 3 vuosikymmenen ajan tarjonneet käyttäjille miellyttävän, pelkistetyn ja luotettavan työkaverin. Huippulaatua edustavat tuotteemme ovat kansainvälisesti arvostettuja ja niitä myydään halki Euroopan sekä Pohjois-Amerikassa ja Australiassa. Terämme valmistetaan Rosellin kehittämästä yli 1,5% hiilipitoisuuden omaavasta terästyypistä, joka takaa poikkeuksellisen lujuuden ja leikkaavuuden. Suomalainen puukkoteräs perustuu vanhoihin intialaisiin teräksiin. Valikoimamme kattaa puukot nikkarin puukosta karhunkynteen ja veitset fileointiveitsistä japanilaiseen kokinveitseen. Valmistamme myös kirveitä ja muita pajatuotteita tilauksesta. Jälleenmyyjämme opastavat tuotteen valinnassa ja vain kokeilemalla löydät parhaiten käteesi istuvan mallin. Tutustu valikoimaamme ja etsi lähin liike verkkosivultamme www.roselli.fi.